Tällä hetkellä ollaan täällä Pielavellä. Tämmöistä ensiharvennusta on täällä 14 hehtaaria, että nyt voi kyllä sanoa, että nyt on ihan iso työmaa. Maaningan suunnasta saapi auto aika monta kertaa kurvata tänne, että tämä on valmis. Varsinkin näin, kun tätä nyt yksin teen. Niin. Isä on ollut metsäkoneyrittäjä melkein 30 vuotta. Niin sitten kun sitä on seurannut siellä kotona sitä touhua, niin sitten siitähän se varmaan lähti semmonen halu kokeilla ainakin, että tuleeko tästä mitään. 2011 vuonna on ensimmäisen kerran kokeilu isän konetta silloin. Se oli tekemässä siellä lähellä kotipaikkaa ja sitten se kysyi, että haluanko minä kokeilla, niin sittenhän minä halusin. Ja se oli ihan hauskaa, mutta sen kokeilun jälkeen meni sitten vielä, menihän siitä joku 4 vuotta ennen kuin minä sitten hain sinne mehtäkouluun. Yksi tyttö oli minun lisäksi siitä ja hänestä tuli sitten paras kaveri siellä, että kyllähän se oli semmoinen aika opettavainen koulu. Se oli minun lempikoulu ja on kyllä tykännyt. Siellä oli luokkakaverit oli huippuja ja opettajat oli huippuja ja kaikki se asia, kun se kiinnosti niin paljon, niin sitten halusi oppia niin paljon sitten siellä, niin sen takia se oli mukavaa aikaa. Minä olin kaikki koulun ajan harjoittelut isällä, kaikki mahdolliset ylimääräiset ajat siellä ja jotkin jaksot koulustakin sain olla isällä ja että olin niin kuin kaiken mahdollisen ajan, minkä pystyin harjoittelussa. Ja sitten heti kun sain silloin 2015 jouluna paperit sieltä, niin sitten tammikuussa aloitin sitten niin kuin virallisesti. Olen käynyt logistiikkapuolelta, niin silloin ajattelin, että ajan kortit ja kokeilen sitä puuautopuolta, mutta kyllä minä totesin sen kokeilun jälkeen, että ei se taida olla ehkä se minun juttu, että minä mieluummin tosiaan olen sitten täällä metään puolella. Ja kortit on ja onhan niistä hyötyä sitten vielä, jos joskus haluaa tehdä. Tai sitten jos haluan lavettia ajaa tai muuta. Niin. Konepalveluväätäisen yrittäjä on ja tämä yksi motoketju on ja sitten on semmoinen Vesakoraava Sponssi on meillä ja sitten 3 kuorma-autoa on ja pari kaavinkonetta ja rattoreita. Semmoista pienmuotoista koneurakointia. Sekin lähti ehkä Jannan kanssa silleen puolivitsille, että sosiaalisen median kautta se Jonna, että mitä hän se tekisi aikuisena. Niin mä silloin viime talvena, että tulee ajamaan tätä konetta tähän. Minulla ei ole koskaan ollut vaikeuksia sopeutua tänne tai tälle alalle, että aina on ollut jotenkin semmoiset työporukat ja ihmiset ja työkaverit ja kaikki muut, että on niinku kyllä hirmu hyvin otettu vastaan. Että tiedän, että voi olla alalla joissakin piireissä joskus vaikeuksia, mutta minulla on ollut semmoinen hyvä tuuri, että minut on aina otettu hirmu hyvin vastaan. Ja tämä nykyinenkin työpaikka, niin en vois varmaan parempaa toivoa, että on kyllä niin hyvät työkaverit ja hyvin on otettu vastaan ja olen yksi heistä ihan täysin. No ehkä siihen pitää olla sen mehtäalan sanotaanko semmoinen tietty kiinnostus, että jos ei kiinnosta se homma, niin ei siitä varmasti tule mitään. Että sille jos kiinnostaa se ala niin, ja koneet ja niin se oman käden jälki, niin kyllä minä uskon, että sitä monesta on siihen, että en minä ainakaan näe mitään, että miksi enää sillä onnistu tämä homma ihan samalla lailla kuin miehiltäkin. Että hyvänä esimerkkinä tänä aamunakin niin Jonna itsestään vaihtoi tuohon yhden anturin tuohon koneeseen, että ihan hyvin näkyy onnistuva, vaikka ei ollut ennen skorpparin koppia kipannut, niin nosto anturin vaihto onnistui ihan tuosta vuonna. Ainahan siitä puhutaan siitä maagisesta 1000 rungon päivärajasta, että sen verran nyt vähintään pitäisi saada täällä vuoroaikaan tehtyä, mutta minä nyt tietysti sanon, että sen verran tulee kun tulee. Työnantaja tietysti haluaa, että tulee mahdollisimman paljon. Täällä on tämä joukkokäsittely käytössä
meillä, niin niitä runkoja sitten tulee vähän enemmän kuin normaalisti semmosessa perus ensiharvennuksessa, kun täällä otetaan monta runkoa kerralla tähän näiden pihtien väliin, niin runkojakin tulee sitten enemmän siinä vuorossaan. Minä olen vielä sen verran vähän aikaa ajanut tällä koneella ja en ole koskaan ennen käyttänyt näitä tämmöisiä joukkokäsittelypihtejä, niin näiden kanssa on vähän ollut opettelua, mutta kyllä jo tällä työmaalla rupeaa sujumaan. No työjälkeen ainakin oman silmän tosi siistiltä näyttää, että ei ole kyllä valittamista etsiä. Se voi tietysti aina olla, että joskus se tunnollisuus saattaa kostautua, että sitten täällä meinaa olla liian tarkka. Mutta siitäkin pitää löytää semmoinen kultainen keskitie sen liian tarkkuuden ja semmoisen huolellisuuden välissä, että sitten säilyy se semmoinen tehokkuus. Mutta niin kuin siitä joskus taidettiin puhua, että kun se jälki on niin kuin minulle itselle kyllä niin tärkeä, että minä en siitä haluaisi mielellään hirveästi luopua minkään syyn takia, että haluaisin olla edelleen semmoinen tarkka ja hyvä tekijä täällä metässä. Minä melkein kehottaisinkin metäomistajia, niin kun, jos on jossain ollut harvennuksia, niin ehkä niin pistämään silmälle, että kuka siellä on ollut tekemässä firmaa tai kuskia tai jotakin, että niitä kannattaa laittaa mieleen, että ketkä siellä on ollut. Jos millään lailla tätä haluaa kokeilla, niin kannattaa. Ja se on lottovoitto, jos löydät semmoisen työharjoittelupaikan, missä on semmosia ihmisiä, ketkä haluaa sinua siinä auttaa ja neuvoa, että ei tarvi yksin yrittää pärjätä, niin se on ihan huippuasia. Ja niitä kannattaa kysellä ja koittaa löytää, mutta siitä pärjäämisestä, että täällä nyt pärjää tosiaan se, kenellä on kanttia riittävästi, että olkoon se nyt sitten tyttö tai poika, niin sillä nyt ei ole minulle mitään väliä, enkä minä itse ole koskaan sitä ajatellut, että kuka täällä on tekemässä. Kyllä jos aktiivinen ja semmoinen kehittyvä ja haluava kaveri, niin kyllähän semmoinen varmasti työharjoittelupaikan löytää. Itse ainakin tykkään sitä, että otetaan puhelinkouri ja soitetaan tai tullaan käymään. Että ei mitään sähköposti- tai tekstiviestiä laitella kysyä, että onko työpaikkoa tai työharjoittelupaikkoa. Itse näen ainakin sen paljon positiivisempaa asiana, kun soitetta ja esitellä, että kuka on ja mistä on ja mitä on tehnyt ja mitkä on ajatukset. 5 vuotta sitten kuvattiin edellisen kerran tämän samantyyppistä videota minusta ja minä silloin olin just sitä puuautopuolta ja sitä opettelemassa ja miettimässä, että mitähän minusta niin kuin tulee isona ja kokeilenko minä, mutta sen 5 vuoden jälkeen minä olen edelleen täällä, että katsotaan, onko minä vielä seuraavankin 5 vuoden jälkeen. Minä luulen, että on, koska täällä metässä on ihmisen hyvä ollut.